Ja mitä nyt tapahtuu? Kaksi kärkimiestä Hondalta menee nurin. Tallikaverit ottavat itsensä pihalle. Ei voi olla totta. Andrew Pitt, Jonathan Rea ovat molemmat pihalla. Onpahan melkoinen startti handsfree tenkeitä Honda-tallille. Ei aivan lapaa mene. Katsotaanpa uudemman kerran. Se on Rea, joka painaa highsiderin ja Pitt tulee niskaan. Handsfree tenkeitä Honda-pyörät liukuvat omaa menoaan lävitse radan ja onneksi ainakaan tämän innostuksen mukaan kukaan muu ei tuohon